Mä harrastan kaikenlaista. Hei, ensin siis sana sponsorilta. Mähän on siis matemaatikko ja myös voimaharrastaja, siitä tulee kohta tarkemminkin puhetta, mulla on täällä kahvakuulla mukana. Ja voimaharrastajallehan proteiini on tosi tärkeää. Mä vedän aina aamupalaksi tietenkin kaavoja, koska mä oon matemaatikko. Ja ihan tästä lähden suosittelemaan, että Maolin mahtavat Pythaveena aamukaavat on parhaimman makuisia ja eniten proteiinia. Vahva suositus. Mä laitoin tänne sponsorin vuoksi tänne näkyviin myös. Kai te kaikki näette, täällä on Pythagoras tuolla televisiossa kanssa. Jees. No niin, nyt on päästy näistä kaupallisista tiedotteista. Muistakaa, Maolin aamiaiskaavat on parhaat. Otin muutamia mun harrastuksista. Mulla on paljon harrastuksia. Kaverien kanssa kokoonnutaan joka maanantai reenaamaan kahvakuulilla. Ollaan jo vuodesta 2006 tehty näin. Ja muutama juttu, miten matematiikka liittyy kahvakuulan harjoitteluun, koska matematiikka liittyy kaikkeen. Mä oon koittanut pohtia ja netissäkin kysellyt, keksikö kukaan mitään asiaa, mihin ei liittyisi matikka millään tavalla. Yhtään asiaa ei ole vielä tullut esiin. No niin, kahvakuulailu. Kahvakuulailussa ihan kaikkein perusliikkeen on etuheilautus. Se on tämän näköinen, näin. Voima lähtee lantiosta, kädet on vähän niin kuin narut. Ja sitten hirveän tärkeää on semmoinen geometrinen juttu, että tämä on J-kirjaimen muotoinen tämä liike. Tässä, kun tämä on tässä edessä, niin tämä liikkuu pystysuoraan. Niin kuin ei näin, koska se on huonoksi olkapäälle ja se kuulo voi lentää johonkin. Jos tässä on suoraan näin, niin siitä voi vaikka päästä irtikin. Ja se ei mene mihinkään kauemmas, vaan se pysyy tässä näin. Heti tämmöinen geometrinen juttu. Onko muuten voimailijoita salissa? Voimaharjoittelijoita? No niin, on. Hyvä. Tästä tulee tekniikkavinkkejä lisää. Totta kai kokonaisluvut. Kokonaisluvut älyttömän tärkeä. Jos tehdään vaikka 3, 1, 2, 3. Näin pysyy vähän niin kuin tatsissa, että montako on tehty. Voi suunnitella reenejä. Tosi tärkeää. Lisää geometrista asiaa. Rinnalle kääntö, joka on tämän näköinen. Yhden käden liike. Jos kuula tulee tähän eteen, sitä pidetään tässä. Tässä on tämmöinen kolmio täällä kädessä, jossa tämä kuula lepää tuossa kolmiossa, kyynärpää kiinni kehossa. Ja sitten hirveän tärkeä, tämä käden osa tässä, kyynärvarsi ja kämmen. Tähän pitää muodostaa jana. Ei ikinä murtoviiva, vaan jana. Jos rupeaa tekemään raskaammilla kuuilla ja enemmän, ranteen pitää olla tälleen suorassa. Pientä geometriaa siinäkin, ja totta kai ne kokonaisluvut. Vaikka tosta noin tästä, vaikka 4. Ja sitten oikein menee eteen. Olympiapainonnosto tyyppinen. Yes. Ja sitten vielä yksi, nimittäin pystypunnerus, myös sotilaspunneruksena tunnettu. Siinä taas otetaan kuula ensin tähän äskeiseen tilanteeseen, tähän näin. Jälleen huomatkaa. Jana, ei murtoviiva. Ja sitten sagittaalitaso. Ihmisen keskeltä symmetrisesti jakava symmetriataso tässä. Tämä käsikin on tässä vähän niin kuin näin aina tässä keskilinjalla. Ja kun tää laitetaan tänne ylös, niin käsi lähtee menemään tätä sagittaalitasoa pitkin. Ei mitään tämmöisiä. Ei. Nämä on ihan kamalia kyynärpäillä ja olkapäillä. Ei. Käsi suorana, sagittaalitaso, siitä suoraan ylös. Ja tässäkin voi käyttää kokonaislukuja. 1, 2, 3 ja niin eteenpäin. Ne ei lopu koskaan. Matematiikasta tiedetään. Kokonaisluvut ei lopu koskaan. No niin, siinä pieni voimailuintro. Sitten päästään mun superlemppariharrastukseen, hämähäkkien valokuvaamiseen. Mä oon sitä tehnyt ehkä 25 vuotta, jotain semmoista alkoi pienestä innostuksesta ja se on päässyt vähän käsistä. Tässä löysin lomalta Ateenasta ihanan kiiltohypykkien sukuun kuuluvan Heliophanus cohi, koiras hämähäkin, eikö se ole aika suloinen? Coloradossa vielä usein Jennifer Müller on mun läheisin yhteistyökumppani proffana. Coloradossa Jenniferin kodin seinällä Fort Collinsissa käveli tämmönen ihana Philippus-suvun hyppyhämähäkki. Kattokaa nyt noita leukojakin, vihreät, säkenöivät, nanotekniikalla värjätyt. Jes. Mutta suomalaiset hämähäkit, Suomessa on semmoinen 650 hämähäkkilajia noin suunnilleen. Ja jossain syystä mä oon innostunut kauheasti niin sanotusta kääpiöhämähäkeistä, erigonidit. Ne on ton näköisiä, ne on hirmu pieniä, ne on 1 millin-3 millin kokoisia. Siis niinku todella. Ehkä teillä on kesällä joskus semmoinen pieni tummanruskea otus mennyt tässä. Se on ehkä joku näistä. Suomessa on
yli 200 lajia, jotka paljalla silmällä näyttää ruskealta millin kokoiselta täplältä. Ja niiden lajin määrittäminen on todella hankalaa. Nyt esimerkiksi siis tässä kuvassa nyt on, kaikki muut on riippuhämähäkkejä, mutta yksi on pallohämähäkki. Mä nyt paljastan, tää oli kauhean edes tuolla Facebookin hämähäkkiryhmässä jengi ei oikein sanonut, tää on pallohämähäkki, kaikki muut on riippuhämähäkkejä. Tää vähän kertoo siitä, että tää ei ole kauhean helppoa tää lajimääritys, vaan siihen tarvii mikroskoopi. Joo, ja sitten homma menee niin, että ensimmäisenä kun lähdetään miettimään, mikä tää voisi olla, katsotaan säärikarvakaava. Hämähäkin jalassa on, siinä on lonkka, reisi, polvilumpio, sitten on sääri, esinilkka ja nilkka. Ja tästä pitää nyt ensin katsoa kustakin säärestä, että montako piikkiä. No tuossa tuossa on 2 piikkiä tällä kakkosjalan sääressä. Ykkösjalka ei näyttäisi kauhean hyvin, mutta siinäkin on kyllä väkisinkin 2. Kolmosjalassa on kans 2 tossa ja tossa. Se ei ole rajaa mahdollisuuksia, mikä se on. Sitten katsotaan ykkösjalan esinilkkaa. Sieltä etsitään niin sanottu trichobotria. Se nyt näkyy tuossa vähän huonosti, tuolla on sellainen äärimmäisen hienovarainen karva, jota hämähäkeillä on joka puolella ruumista, mutta riippuhämähäkeillä ensimmäisen jalan esinilkassa on vain 1 kappale. Ja sitten katsotaan, että missä kohdassa se tätä esinilkkaa on. Tämä esinilkka tässä, se alkaa täältä. Ja sitten se loppuu tänne, tämä raajan osa. Tämä pituus on A. Sitten katsotaan, missä on trichobotria. Se on muuten niin herkkä ilmavirroille tuo trichobotria, että hämähäkit, ne kuulee meidän puheenkin. Jos tuossa olisi hämähäkki pöydällä, mä puhun tässä, ilma värähtelee. Tuo liikkuu niin herkästi tuo trichobotria, ja siellä on hermosolut siellä tyvessä, että se pystyy aistimaan senkin. Sitten katsotaan, että montako prosenttia tuo B on A:sta, ja taas saadaan rajattua lajimahdollisuuksia. Ja lopulta löytyy esimerkiksi, tässä nyt on metsälatakki, Tapinosypa insecta. Tämä on siis tommosen vähän alle 2 milliä pituudeltaan tämä otus. Musta on aivan ihanaa etsiä tämmöisiä luonnosta ja nähdä, mitä aivan käsittämättömiä otuksia meidän ympärillä asustaa. Joo, mutta siis matematiikka erittäin tärkeässä osassa myös hämähäkkien lajin määrityksessä. Ja sitten päästäänkin musiikkiin. Mä kuulinkin, että täällä on teatteri, media, musiikki osasto on myös paikalla. Musiikissa on paljon matikkaan liittyviä asioita. Esimerkiksi, mä itse olen basisti pääasiassa, mutta vähän jotain perkussioitakin joskus tulee paukuteltua. Ja sitten jos ihan rytmejä aattelee, niin vaikka tämmönen, ehkä tiedätte 3-4 rytmi. Tämän tapainen näin. Tää vetää sitä 4. Ja tää vetää. No tässä nyt voisi kysyä, että miksi kukaan tekisi tämmöistä. Tää ei kuulosta kauhean oikein miltään. Mutta päästään musiikillisiin sovelluksiin ihan hetken päästä. Mutta sitten miten tämmöinen niin treenataan? Tää ei ole 4-jakoinen eikä 3-jakoinen, tässä on molempia. No salaisuus tulee murtolukulaskuista. Nyt hei, tiukka kysymys. Mitä tehdään, jos pitää laskea tää pluslasku? Eturivi, no niin. Miten lähdetään laskemaan? Mitä? Sanokaa kunnolla. Nyt saa sanoa, joo. Lavennetaan saman nimisiksi. Aivan oikein, lavennetaan saman nimisiksi. Yes! No niin. Hei matikka- ja fysiikkaluokat, täältä tuli Teme-porukasta oikeat vastaukset nopeammin. Kyllä, lavennetaan saman nimisiksi, sit voidaan laskea yhteen. Ja mitä tämä nyt liittyy tähän äsken, se on se, että tämä 12 on nyt tässä tämä salaperäinen juttu. Meidän täytyy laskea 12, ei voi laskea 3 eikä 4, vaan 12. Ja ensin otetaan haltuun tämä 4, siinä on niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Näin, ja sitten lisätään tämä toinen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja sitten pitäisi koittaa tehdä molemmilla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mutta tästä se opettelu lähtee. 12 laskeminen, sitten näitä. Sitten mäkin joskus aikoinaan tein näköjään, nyt tämän laskemisen kanssa onkin päässyt unohtumaan. Mutta hei, mä lupasin niitä sovelluksia. Mihin tämmöistä nyt voisi käyttää? No se musiikkinen ajatus tässä olisi se, että sit kun saa haltuun tämän, että on nämä molemmat rytmit samassa jutussa, niin ehkä tämä yhdistäminen näitä, ne vaan soi päällekään koko ajan, ei ole kaikkein sillä niin kuin vetävin musiikillinen ratkaisu. Voisi tehdä esimerkiksi näin, että olisi vaikka vuorotelle.
vähän tylsä, mutta sitten siihen voi tehdä semmoisen jutun, että ei soita kaikki näitä 4, vaan soittaa vaan keskimmäiset 2. Sitten saadaan niin sanottu klave, jota käytetään afro-kuuba-musiikissa tosi paljon. Se on tämmönen, ehkä mä vedän tästä vaan tällä yhdellä. Ja tätä kokeillaan nyt musiikillisessa esimerkissä. Ja nyt tarvitaan kaikki mukaan. Jaetaan tästä kahtia ja reenataan ensin 3 iskun puoli täällä. Oletteko te valmiita? Valmiita? No niin. Tehkää niin, että aina kun tää tulee 3 iskua, niin vedätte niihin. Eli lähdetään menee tästä näin. Mahtavaa, nyt voitte levätä hetken, se oli hieno suoritus. Sitten hei, 2 iskun puoli. Huomasitteko te, miten upeasti täällä meni? Teillä on kova haaste nyt tässä. Oottakaa te vielä, kuunnellaan miten tämä puoli suoriutuu. Ja vedätte siihen 2 iskuun läpsyt. No niin! Mahtavaa. Nyt kokeillaan ihan tässä musiikillisessa yhteydessä. Nimittäin kaikki latinomusiikki, afro-kuban, kaikki tommonen, kaikkeen sopii aina klave. Kokeillaan miten lähtee tästä, pannaan pienet salsat soimaan tästä ja kokeillaan miten, miltä kuulostaa. Alku se oli keskellä, no niin. Hei, matematiikka, laventaminen saman nimiseksi antaa klaven. Hei muuten, tästä pitää mainita muuten semmonenkin, että tuolla Afrikassa ja Kuubassa ja muualla käytetään monesti myös kaskaraa, joka on tämmönen, kuulostaa suunnilleen tämmöiseltä. Ja tässä jos mä paan vaan tämän toisen, jos vähän eri äänellä. Tämä toinen vetää klavea itse asiassa ja tämä toinen tekee semmoista niinku lisäjuttua. Muistuuko teille mikään kappale mieleen? Cha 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 cha. Näitä temppuja voi siis käyttää tosi monenlaisessa musiikissa, myös kansainvälisesti menestyneessä. Alright. Siinä oli musiikkimatikkampi, siellä on vaikka mitä muutakin, mutta me edetään tässä nyt. Plättä GPT. Se on vähän kuin chat GPT, mutta tämä on omatekoinen. Plättä, niin kuin varmasti te lukeneena ihmisenä tiedätte, on Kiljusen herrasväki-kirjoissa esiintyvä vauva. Nyt tehdään silleen, että hypätään tänne Kiljusen herrasväki-kirjaan. Se on vuodelta 1914, klassikkoteos. Muistan lapsena lukeneeni moneen kertaan. Arvattavasti moni teistäkin on tämän lukenut. Ja vaikka ei oiskaan, niin nyt tehdään oma uusi luovan kirjoittamisen runo käyttämällä satunnaisuutta ja kokonaislukuja. Nimittäin tehdään se, että valitaan meidän runoon ensimmäinen sana. Kokeillaan ensin vaikka sieltä tuosta toi äiti. Ja tehdään niin, että tämä on meidän runon eka sana. Ja nyt tehdään silleen, että sanokaas joku kokonaisluku vaikka 1 ja 10 välistä. 2. 2. Nyt tehdään silleen, että me ollaan täältä etsi-toiminnon, täällä etsi ja korvaa toiminta. Mä otan nyt tän etsi, mä otan sieltä sen äiti. Nyt ollaan tässä, siis 2. Nyt mennään tolleen seuraava 1 ja 2. Itse asiassa tuo edellinen oli äitinsä, ei oteta sitä. Tossa on 1 ja sitten tossa on 2. Okei, ja nyt otetaan tää sana, joka on tän äitisanan jälkeen tossa. Toi on meidän seuraava sana täällä meidän jutussa. Äiti päättivät. Se on vähän kyllä jo, ei aivan parhaalta suomelta kuulosta, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Ja nyt meillä on tää päättivät. Laitetaan se tänne etsi-komentoon. Niitä näkyy olevan 11 kappaletta täällä Jalmari Finnen kirjassa. Kokonaisluku? 5.
5. No niin, mennään tästä sitten. 1, 2, 3, 4, 5. Päättivät mennä. Ok, äiti päättivät mennä. Jep. Sitten vedetään toi mennä tonne. Niillä on kauheasti 18. Kokonaisluku? 7. Yes. No niin, tosta. Missä mun kursori tuolla? 5, 6, 7. Mennä kysymysmerkki. Äiti päättivät mennä kysymysmerkki. No se on ehkä hiukan kömpelö. Kokeillaan toinenkin. Mikä ottais ekaksi sanaksi täältä? Katsotaan, mitäs täällä olisi. Olisiko jotain ehdotuksia? Isä. Noniin. Yes. Tossa on eka isä. Laitetaan se tänne. Noin. Ja sitten isä. Ja kokonaisluku. 3. Yes. No niin, tosta mennään tohon. Mutta tossa on isänsä, ei ota sitä. Joo, 1, 2. Ei toikaan isän, otetaan isä. Joo, isä ja. Okei, no ja, niitä on varmaan paljon. Mites kokonaisluku? 10. Joo, nyt päästään pitkälle, katsotaan. Ei oo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arvaahan. Isä ja arvaahan. Joo. Ja sitten katsotaan, onko täällä. On niitäkin 9 kappaletta. No niin, mihin mennään? 4. Arvaahan sen. Isä ja arvaahan sen. Joo, ja sitten vielä kokonaisluku. Mikä? 27. 20. Se ei nyt kyllä, jossain oli vähän sananousiakin varmaan. Ehkä me otetaan tää. Tää on niin hyvä, naulaisi. Isä ja arvaahan sen naulaisi. Onkohan tätä muuten enää toista? Onkohan teillä useampia naulaisi? Katsotaan. Ei ole, se on ainoa. No se loppuu varmasti tähän tää meidän lause. No niin. Huomasitte, että tämmöisellä tempulla pystyttiin tekemään uusia lauseita. Itse asiassa mä poimin tämän tempun tuolta Claude Shannonin 1948 kuuluisesta artikkelista Viestinnän matemaattinen teoria. Ja sen artikkelissa, joka on hirveän kuuluisa ja perinpohjainen artikkeli, josta on syntynyt paljon tutkimusta myöhemmin, niin siellä itse asiassa hän kuvaa juuri tämän menetelmän. Sanoo, että ottakaa kirja, tehkää just tälleen seuraavia sanoja, että se on niin kuin lauseiden tekomenetelmä. Ja miten tämä liittyy nykyaikaan? Oikeastaan se, että ChatGPT toimii aika lailla just näin. Ei tietenkään ihan näin kömpelösti, mutta ChatGPT toimii silleen, että se on jakanut sanat, ne sanotaan tokeneiksi, semmoisiksi muutaman kirjaimen pituisiksi palasiksi, eli sanan osia. Ja oikeasti sitten, no se ChatGPT:n hermoverkko, se on 175 miljardia laskennallista hermosolua, jossa on säädettäviä parametreja. ChatGPT analysoi sitten koko Wikipedian, kaikki Yhdysvaltain kongressin kirjaston kirjat, koko Redditin varmaan kauhean määrän kaikkia tekstejä, ja laski todennäköisyyksiä, miten todennäköisesti tietyt sananosat seuraa toisiaan. Mutta sitähän mekin tässä tehtiin oikeastaan. Me otettiin satunnainen luku, te heititte jonkun luvun sieltä, me pompittiin eteenpäin, ja vähän niin kuin riippuen siitä, kuinka yleinen se seuraava sana siellä tekstissä on, niin yleisempää osutaan vähän varmemmin ja harvinaisempaa vähän epävarmemmin, mutta siinä on niin kuin satunnais semmoinen vaihe käynnissä siinä. Eli tavallaan tämä hirveän yksinkertainen GPT oikeastaan tekee samaa kuin ChatGPTkin. Ja sen pohjalta voi vähän miettiä, että kuinka paljon kannattaa luottaa, mitä se ChatGPT niin kuin sanoo. Siinä ei oikeastaan ole mitään semmoista kohtaa siinä, miten se toimii, että se jotenkin tarkistaisi, onko joku asia totta. Se vaan katsoo, että mitkä asiat tekstissä toisiaan yleensä seuraa. Mutta tälleen näkyy matematiikka. Satunnaisuutta vähän, kokonaislukuja vähän, se pystytään käyttämään jotakin lähdetekstiä, tekemään uutta tekstiä. No siinä nyt oli muutama harrastus ja miten matematiikka niihin liittyy. Ja seuraava tuote on itse asiassa mun omaa keksintöä. Mä kutsun sitä Mentenniksi. Tää on tämmönen laite, jolla voi soittaa menneisyyteen. Ja nyt ajattelin, että tehdään pieni kunnianosoitus näille ihmisille, joiden keksintöä me käytettiin tuossa just hyväksi. Tässä on toi Claude Shannon, jenkki,
matemaatikko, joka tosiaan pohti digitaalista tiedonsiirtoa ja digitaalista tiedon esitystä. Ja tosiaan 48 julkaisi tämän tosi kuuluisan teoksen, niin Mentenillä voidaan soittaa Claudelle. 1940-luvulle, otas nyt tuosta tommonen ton verran. Jees, no niin. Moro Claude! Me ollaan täällä noin 2020-luvun Suomessa ja tehtiin just sillä sun tempulla. Se sun 48 paperin se temppu, missä valitaan sanoja kirjasta. Niin, se. Mut me tehtiin tässä samalla tavalla, kun säkin sanoit, mutta itse asiassa meillä on nykyään vähän tehokkaammat tietokoneet kuin teillä. Se sun kaveri John von Neumann, se on itse asiassa meillä on kaikilla nykyään käytössä semmosia. Niin tehtiin. Ja sit meillä on oikeesti semmoinen tekoälyhommelikin nykyään, joka siinä on 175 miljardia hermosolun tapaista juttua ja ne valikoi niitä sanoja vähän siinä sun tyyliin. Se on niinku lähtenyt lentoon tää sun idea. Todellakin. Jes, joo. Terkkuja Claudelta. Joo, okei, moro. No niin, Claude, se on kova. Mut sitten haluaisin nostaa erittäin tärkeän naisen matematiikan ja tietotekniikan historiassa, Ada Lovelace. Se oli Lord Byronin runoilijan tytär, armoitettu matemaatikko, joka syntyi vähän niin kuin aikaansa ennen, koska se pohti tietokoneohjelmointia aikana, jolloin tietokoneita ei ollut. Charles Babbage-niminen toinen brittiheppu, niin se oli taas kehitellyt semmoista mekaanista tietokonetta, jossa on hammasrattaita, jota pyöritellään, joka toimisi jonkunnäköisenä tietokoneena. Ada innostui siitä aivan älyttömästi ja ne kävi kirjeenvaihtoa sen Babbagen kanssa. Mutta Ada ensimmäisenä ihmisenä rupesi pohtimaan, että mitä tällä koneella voisi tehdä muutakin kuin vaan laskea jotain suoranaisia laskuja. Voisiko sitä käyttää johonkin muuhunkin. Ja Ada esimerkiksi 1843, mulla on se artikkeli, tai sen näkee netistäkin, Ada kirjoitti semmoisen esipuheen tieteelliseen artikkeliin. Ja se oli siis tosi pitkä, se oli monta kymmentä sivua se esipuhe, pidempi kuin se itse artikkeli. Ja Ada pohti siinä kaikenlaista, muun muassa esitti tämän vaihda ja korvaa toiminnon. Se niin mietti, että tämmöinen tieto, sehän voisi toimia, että se etsii sieltä jonkun sanan ja sitten vaihtaa sen toiseksi niin kuin systemaattisesti. Ada keksi sen ennen kuin sitä pystyi millään tietokoneella tekemään. Tietokoneita ei ollut. 1843 täytyy vetästä vähän lisää Ada. Jees. Moro Ada! Joo, hei Samu täällä noin 2025 ollaan Otaniemen lukiossa, pohditaan näitä sulla oli se temppu silloin, muistaakseni sen artikkelihomman, sen esipuheen. Niin siinä oli se, että voi vaihtaa sanan toiseksi ja mennä silleen läpi. Sitten. No, kyllä siinä oli. Siinä on, ei kun niin sä sanoit, että kaava. Sanoit, että kaavan voi mennä ja sitten aina vaihtaa toiseksi kaavaksi jokaisessa kohdassa. Niin. Niin se nyt on melkein sama sana tai kaava. Meillä on nykyään niitä tietokoneita. Meillä on niitä tietokoneita, mutta ne ei toimi hammasrattailla enää. Niissä on semmosia puolijohdehommeleita ja muita. Paljon on tapahtunut tässä välissä. Mutta joka tapauksessa jengi käyttää ihan päivittäin tätä sun hommelia. Todellakin. Jees. Joo. Ai hei arvo mitä? Mä syön kaavoja aamupalaksi. Jees. Moro. Terkkuja Adalta. Ja sittenhän mehän käytettiin myös kokonaislukuja. Niin siitä voisi nostaa esiin Pythagoraan, koska Pythagorassa oli paljon enemmän kuin tämä kolmio-hommeli. Pythagorassa johti semmoista, mä luulen, että nykyään sitä sanottaisiin ehkä kultiksi. Sillä oli semmoisia seuraajia, sitten se piti öisin luentoja jotenkin, että sen naama ei näkyy, se pimeässä luennoi kaikkia mystisiä matikkajuttuja. Sitten se perehtyi hirveästi just musiikin ja matematiikan yhteyksiä, kaikkiin harmonisiin lukujen välisiin suhteisiin ja hyvin, hyvin erikoinen heppu. Mutta se keksi tosi paljon, Pythagoras ja kaverinsa keksi tosi paljon matikan hommeleita jo silloin aikoinaan. Mutta niillä oli semmoinen, ehkä tiedättekin, mutta ne oli niin kokonaislukutyyppejä. Et niiden mielestä maailman kauneus perustuu
kokonaislukuihin ja niiden välisiin suhteisiin. Ja sen takia niin maailmassa ei ole mitään, ei ole eikä saa olla muuta kuin kokonaislukuja ja sitten murtolukuja, koska niissä on kokonaisluvut viivan yllä ja päällä. Mutta esimerkiksi tuo niin neliön lävistäjä, jonka, kuten varmasti tiedätte, on neliöri 2, joka ei ole murtoluku, vaan se on päättymätön desimaalikehitelmä, niin tämä aiheutti melkoisia riitoja ja ongelmia tuolla Pythagoraan porukoissa. Jees, mutta Pythagoras, kokonaislukumies, eiköhän pirauteta tonne, mutta nyt on siis ennen ajanlaskua joku 500 V, niin katsotaan. Ai. Aha. Moro! Onks Pythagoras? Juju, onko johtaja Pythagoras puhelimessa? Juu, täältä siis professori Siltanen täältä soittelee Suomesta 2000-luvulta. Niin me aloitettiin ajanlasku tuossa kanssa yhdessä kohtaa, mutta ajateltiin ihan vaan kiitellä että sulla oli niitä siistejä kokonaislukuhommia ja muita. Me vähän käytettiin tässä kokonaislukuja. Niin, käytetään murtolukuja ja kokonaislukuja tietenkin. No, ei me vaan. Kyllä meillä on semmoista neliöjuuri kakkosta ja pi-hommeleita ja semmosia. Se on ihan hiilellä. Se on aivan hiilellä. Mut kun ne on ihan hyödyt. Se veti luurin korvaa. Ja se sanoi, että se otti kokonaisluvut meiltä pois käytöstä kostoksi. Eihän se nyt eihän se nyt voi, mä voin sille takaisin. Paitsi että ei ole numeroita. Mä pistän mailin. Mun salasanas on numeroita. Siis todellakin tämmöiseen ei alistuta. Aivan hyvin voi treenata myös ilman kokonaislukuja. Otetaan vaikka esimerkiksi Neperin luku E. Ootte ehkä törmännyt. Ootteko törmännyt? Neperin luku E. Mutta se tulee vielä. Se on 2.72 jotain. Se on päättymätön. Se ei ole murtoluku. Vedetään Neperin luku rinnalle kääntöjä. Haha! Neperin luku, ei tarvitse kokonaislukuja. Tääkin on hyvä treeni. Se on staattinen pito. Okei, mutta sitten pystypunneruksia pi-kappaletta. Ei paha. Staattinen pito on ihan hyvä. Ihan hyvä, mutta oiskohan kuitenkin, ei pysty soittaa, ei pysty meilaa. Mä luulen, että mä lähden käymään. Tää on pakko korjata nimittäin tää homma. Mä lähden käymään ja pyytään ne takaisin. Jees. Ihan hetki vaan. Hetkinen vaan, kyllä tää tästä. Minä olen Pythagoras. Onko tämä nyt se Suomi 2020-luvulla, jossa ei käytetä kokonaislukuja kaikkeen? Kokonaisluvut ovat kaiken kauneuden ja maailmankaikkeuden harmonian peruste.
Siinä on mun kaava. Siis käytättekö te näitä? Onko täällä opettajia? Opettaja. Opetatteko te tätä? Joo. 2025. No okei sitten. Saatte takaisin kokonaisluvut. Hetki vaan. Kokonaisluvut takaisin. Mahtavaa! Jatkakaa samaa mallia, mutta muistakaa se kokonaislukujen kauneus kuitenkin. Ne on kuitenkin maailmankaikkeuden harmonia, musiikilliset sfäärit. Kannattaa muistaa. Eikö se ollut siellä? Mitä me tehdään? Ei kokonaislukuja. Ei pysty treenaamaan. Sori, en mä tarkoittanut, että tää tälleen menisi. Huono homma. Mitä voi tehdä? Annu, keksit sä mitään? Pythagoras kävi täällä. Täällä? Niin. Okei. Mitä se sanoi? Oliko se vihainen? No vähän se oli ensin vihainen, mutta sitten se sanoi, että kun me käytetään sitä kaavaa, niin joo. Se antoi anteeksi. Hei, asiaa! Pääsee taas treenaamaan. Voitteko laskea mulle hei vaikka 1–5? Teen tempauksia. Okei, lähteekö? 1. Haha! 2, Haha! 3, 4. Juhu! Kokonaisluvut! Jee! Kiitoksia! Siinä se oli. Ja mainittakoon hei vielä tähän loppuun, että otatte 10 000 tilaajaa, tilaamaan saman pienen kanava YouTubeen. Mahtavaa matikkasisältöä ja fysiikkaa. Ja sit piti muuten sanoa sekin, että vaikka siis epäilemättä varmasti lähes jokainen teistä on ajatellut tulla meille Helsingin yliopistoon matematiikkaa opiskelemaan tämän lukion jälkeen, niin halusin vaan mainita, että meillä voi myös opiskella esimerkiksi fysiikkaa, kemiaa, ilmakehätieteitä, maantiedettä, geologiaa, sanoinko mä tietojenkäsittelytieteen, kaikkea saadaan siistiä, että meille vaan kumpulaan sitten, kun tää on taputeltu, tää lukiohommeli. Jees. Kiva kun olitte ja viihdyitte, mahtavaa.